tehdään blenderillä taas pieni kartaanilla. Blenderi käymään. Laitetaan sinne taso, mikä toimii meidän maana. Toi kuutio saa olla, koska sitä tarvitaan tässä työssä. Tasoon laitetaan korkeuskäyrä, mutta sitä ennen sinne laitetaan vielä tuo meidän kuva, eli kartta. Tarvitsee katsoa, mikä on resoluutio. Pistetään tuohon dimensioihin eli mittoihin samat luvut sopivalla kymmenkertoimella jaettuna tai kerrottuna. 94,54 ja toiseen suuntaan 67,988. Materiaaliominaisuuksissa pistetään sitten uusi ja sieltä väristä valitaankin tekstuuri. Ja tekstuuriin otetaan nyt sitten meidän kartta. Se on siinä. Tämä ei nyt ei ole kartataan ilmakuvaa, mutta aika komia maailmaa voidaan pikkasen muuttaa, jotta se ei ole niin kauhean tumma. Muutetaan sitä vähän valosammaksi tuolta maailmapalikasta. Pikkasen siniertävä taivas sinne ja kartasta nähdään, että ha, aika hienosti. Ja kun se rendataan, niin kohtuudelta näyttää. Muovataan maata sillä lailla, että siinä näkyy pinnan muodot. Eli otetaan modifieri, sieltä lisätään modifieri, mikä on displace place modifier ja lisätään sinne äsken laskettu python -malli eli korkeusmalli. Ja luultavasti tämä menee samoitten päin. No se ei näy siinä heti, koska meillä on joku neljä pistettä maassa. Lisätään edit eli tabista pääsee edit moodiin. Lisätään edit -moodista. sinne pikkasen noita pisteitä pari kertaa kymmeneen ja rupeaa näkymään. Aika komia, tää on hieno. Sääli vaatte. että me ollaan tuo Pohjanmaalla, missä ei oikein mäkiä ole. Jolloin siirretään tuolta voimakkuutta, displacementin voimakkuutta täytyy vähän pienentää ja säädetään se oikeaan sopivaksi. Ei oikeaksi, mutta sopivaksi. Ja samalla kun ollaan tuo modifier tapissa, niin voidaan pistää vielä subdivisionia, niin modifieri, jotta sitten ne vaiheessa kun se rendataan, niin se käyttää vielä vähän lisää. Täytyy muistaa tallettaa aina välillä. Tämä joskus kaatuu, joskus ei. Kyllä toimii ohjelmat aika hyvin jo, mutta joku aika sitten ne kaatuu tiuhaankin. Pikkuhiljaa rendatossakin kuvassa näkyy pinnan muotoja. Ne on ihan hieno. nyt siirretään laatikko kuuti oikeeseen paikkaan ja käännetään ja skaalataan se sopivaksi. Yleensä se sopii paremmin tuolta Transform-palikasta se 100 nstä näkyviin jotta se olisi vähän hienompi, niin tehdään siihen beveli, eli pyöristetään reunoja vähän sen, että paremmalta ei siinä mitään muuta ideaa ole. Pikkasen säätöön, niin kyllä se onnistuu. Muutetaan väri joksikin kivaksi, vihreä on aina kiva väri. Samalla tehdään sitä lasia, eli pinnaksi pistetään glass PSDF ja otetaan toi roughnessia vähemmän, niin sitä näkyy läpi. Taitekerroin, eli IOR saa olla ton 1.45, se on ihan puenoa. No niin, näyttää ihan kohtuulliselta. Lisätään sinne vielä aurinko paistamaan taivaalta, niin maailma on vähän kirkkaampi, koska kirkas on tää on. Seuraavaksi haluttaisiin saada toi animaatio, eli kamera ajo sinne. Pistetään tuommoinen nurps pahti, nurpsin polku ja ruvetaan funtsimaan. Lähdetään tuolta kyliltä, kyliltä tietä pitki ajamaan ja kierretään ton ympäri. Eli otetaan polku, mennään edit moodia ja eellä sitä uusia pisteitä. Ja säädetään ne pisteet oikeaan paikkaan. Jos sen tekee hyvin, niin se onnistuu helposti, mutta mun mielestä tämä on aika vaikeaa. Menee vähän miten sattuu siirrän noita polkujen verteksejä oikeaan kohtaan, niin kyllä se, kyllä se siitä ei tämä helppo ole. Siirretään kamera ensiksi oikeaan aloituspaikkaan, käyttämällä n ja sitten pistetään siihen rajoitusehto päälle, että seuraa polkua. Ja sen jälkeen se seuraa polkua. Tästä täytyy tuon offsetin kanssa olla pikkasen tarkkana ja paikkojen kanssa nämä toimii. Aluksi näyttää toimiva oudosti, mutta kyllä siitä sitten selvää saa, kun sitä vähän aikaa katselee animoidaan kameran liike. I-näppäimellä voidaan siirtää tila tiettyyn freimiin. Voidaan laittaa vaikka X, Y tai Z tai käännös. Mutta nyt animoidaan offsetti. Ja Ensiksi kun offsetti on miinus 100, se tulkoo frameiin 1. Ja offsetti 0 pistetään frameiin 250, mikä on nyt vika framei tässä tapauksessa. No nyt näyttää siltä, että noi pisteet juoksee tuonne taivaalle. Voihan se kamera vähän käydä siellä taivaalla, ei sitä kukaan ei sitä kiellä. Ei sitä kukaan kiellä ei se oikein hyvä, että ne kokoaikaisia taivaalla on, niin pistetään ne menemään alaspäin. Me voidaan mennä ylös ja alas. Kaikki on mahdollista täällä. Talletetaan aina välillä ja... Talletetaan aina välillä ja tarkistetaan, että kamera tosiaan seuraa polkua. Kyllä se siellä näyttää tuleva. Mutta sitten se osoittaa väärää suuntaan, mutta tämäkin on helppo korjata. Me voidaan pistää se, sojottaa vaikka tota lasikuutio kohde, ei se kuutio, lasisärmiö, no ei se ole lasia kohde paremmaksi me saadaan se, että pistetään sinne tyhjä. Pistetään sinne tyhjä vaikka kuutio tai akseli tai mikä vaan, siirretään se tuonne lasikuution paik keskelle ja sitä voidaan siirtää ylös alas. silloin me saadaan kamera, kameraa kanssa näyttämään, miten, miten menee. Eli lisätään tuolta rajoitusehdoista tracking ja track to, niin jotta kamera seuraisi tuota tyhjää follow spottia. Aika janaasta tuolta alhaalta määrätään pisteet, iillä saadaan niitä sinne aikajanalle. Tää on tämmöistä taistelua. aika yleisesti suurimmat pisteet ja sen jälkeen ruvetaan vasta hienosäätöä. Välillä pitää sitten tehdä jotain hienosäätöä tuolta muualtakin. Tää on tämmöistä, ei tämä vaikeaa ole, mutta Nostetaan vielä toi lasikuutio tonne taivahalle. Laitetaanpa toi kameran ylös-alaskulma sillä lailla, ettei se vihreää taivaalla roikkuva kuutio ei näy siellä. No se menee helposti muuttamalla tuota kamera follow spotin z-korkeutta ja tallettamalla se animaatioksi i-napilla aina välillä. Sitten kun se säädetään, niin kyllä siitä hyvä tulee. Tätä säätöä saa tehdä enemmän tai vähemmän, ja mitä paremmin tekee, niin sitä parempi tulee, mutta tulkoon nyt jonkinmoinen. Ei tämä nyt ihan niin tarkkaa ole. No hyvä, kamera on kohdalla niin seuraavaksi me haluttaisiin saada toi kuutio, mikä ei ole kuutio, mutta toi lasi putomaan taivaalta. Nostetaan se ensteksi sinne ylös ja määrätään se, että sen paikka on siellä ylhäällä. Sitten kun kamera on sopivassa kohtaa, eli, eli missä kohtaa me ollaan siinä apot 90 freimissä, 90 freimissä, niin se saisi pudota alas. No pistetään se tuosta Transformer-paikka, eli Zeta Z-muunnoksesta putomaan alas. Ai niin, tämähän nyt ei ole oikea Jet-muunnos. Sellainen Jet-muunnoskin on olemassa, sitten tunnetaan signaalin käsittelyssä esimerkiksi. Mutta tässä oli vielä semmoinen ongelma, että haluaisin saada sen putomaan niin kuin kappaleet putoavat kiihtyvästi gravitaation avulla, jolloin täytyy vähän säätää sitä tuolta animaatiota tabista, kuvasta, niin saadaan se pikkasen parapelin näköisemmäksi. Kyllähän tuo voisi automatisoidakin, mutta nyt ei jaksanut tänään graafi löytyy tuolta vasemman yläkulma Grab Editorista. Siellä näkyy mustat pisteet ja niiden niistä lähtevät kulmakertoimet. Niiden avulla saa palikan tippumaan juuri sellainen kuin haluaa. Vilkastaa välillä aina miltä näyttää ja miltä tapahtuu ja niin edespäin. No seuraava haaste, että kun se putoo alas, niin kyllähän sen pitäisi pistää pienen pölypilvesi. No mistä se pölypilve tulee? Kopioidaan toi lasi, me sitä matalampia ja käsketään, että pölypilvi tulee siitä. Jolloin tehdäänkin pöly, pölyä. Missä on pölyä? Pöly lämähtää, kun tuo lasimötikkä putoaa pellolle tai kentälle. No miten me saadaan pölyä? Itse asiassa se on hyvin helppo. Otetaan quick effect ja quick smoke. Ja se oli siinä. Nyt tulee pölyä. Ainoa ongelma on sitten että pöly tulee tuohon frameissä yksi. Ja ei sen siellä pitänyt tulla. Ei, ei pitänyt. No tää on helppo korjata itse asiassa. Yllättävänkin helppo korjata. Etsitään, etsitään tuolta oikeaa. Laite, fysiikkamoodi, fluidi on domaini täällä. Se ei ollut. Tämä on se, mihin pöly leviää. Katsotaan tuota kuutio. Täällä on kans fluid ja siellä on flow kohta. Niin otetaan toi flow vaan pois. Noin. Merkitään se tänne ja mennään just ennen oikeeseen, Mennään tuonne, mihin se putoo. Ja merkitään taas se flow sinne ja seuraavassa freimissä toistepäin. Ja nyt pitäisi tulla oikeeseen kohtaan. No ei näy vielä, mutta kyllä siellä on. Tämä välillä aina tiedä, miksi se johtuu, kun se reivaa, kun sen ajaa tuosta ympäri, niin sitten se joskus näkyy. Joo, kyllä, siellä on pölyä. No niin, pöly tuli. Saataisiko me pöly menemään? Eli täällä on pölyn tiheys. Pistetään ensteksi vähän tiheämmäksi, tuolta vaikka vitoseen. Sitten mennään pikkasen eteenpäin. Se on noussut jo korkealle. Pistetään takaisin tuohon ykköseen toi pöly. Sitten mennään taas vähän matkaa eteenpäin. Pistetään negatiivisen puolelle. No, ja nyt alkaa pöly laskeutua. Tuo kello saattaa vaikuttaa tuohon jotain, se muuttaa värin ruskeaksi tuolta alareunasta. Tai en tiedä. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Tumps pöly nousee ja pöly laskeutuu. Ja eiköhän sinne jotain. Saatto jäädä tai olla jäämäti. No hyvä, pölykin on helppo nakki tällä vehkeellä. Sitten mietitään, että tämä kamera nyt näyttää vähän tyhmästi suoraan tuota kohti. Pistetään siihen joku järki. Sitten täytyy löytää se kamera tuolta jostain. Ja te siirretään sitä kameran paikkaa. Seurataan vaikka tuota tietä. Tuosta tuota y suuntaa niin se lähtee seuraavaan tietä ja merkitään se iila sinne freimiin. Nonni, PLM, niin ei kuusiksi. Siirretään sitä kamera follow spottia Y-suuntaan, merkitään se iila. Haetaan vähän matkaa eteenpäin, katsotaan, koska se on taas kääntynyt liikaa. Siirretään tässäkin vähän sen tänne päin ja iitä taas kehi. Miltä näyttää? Tämä animaatioiden teko niin jos tämän hyvin tekee, niin on työlästä. Mutta jos sen tekee vaan tällä näin, niin ei se sitten. Kyllä se siitä sujuu aika rujuvasti. Iitä ja siirrellään. Seurataan. Tietä. Tonne päin. Miltä vaikuttaa? Vähän menee liikaa. Saadaan edes kohtuullinen. Ei tästä hyvä tarvitse tulla, mutta edes kohtuullinen. Ja pikkasen matkaa vielä, katse liikaa vasemmalla. Toho. Vielä pikkasen oikealle. Ja siitä putos. Siitä putos mötikkä. No mitä sitten tapahtui, kun mötikkä putos? No tehdään vielä tämmöinen animaatio tähän näin, että, että maa menee alaspäin, mutta kamera pysykö ilmassa. Eli muutetaan tuota seta tosta. Tosta pikkasen tonne. Ja painetaan se iitä. No ja sitten se halutaan tehdä siitä pieni värähtelyliike. Eli mennään toiseen suuntaan, iitä, ja sitten noi, olisiko se siinä aika hyvä? Olisiko se siinä aika hyvä? Tarkistetaan vielä. Joo, kohtuullinen, kohtuullinen. Mutta mennään tuolta animation tapista ja nähdään nämä graafina vielä. Nähdään, ei se ehkä, ehkä ihan siisti ole. Kuitenkin taas pikkasen symmetrisoida. Symmetrisoida tuota vasemmanpuolimmaista graafia. Ja ehkä osuu vaan oikeaan täppää. Aika hyvä. Vähän tota tonne ja tota tuolta tonne. Ja vierestä näkee sitten vielä, että miltä se näyttää. Se on siinä. Voidaan vähän vilkasta, että miten se kamera siellä kulkee. Tuo on jo kohtuun nopea tuossa tuommoinen vempaus, mutta kai se siinä voi olla. Lisätään sinne vielä lisää kohdevalo. tuommoinen spotti tonne, siirretään se oikeaan paikkaan. Tuonne taakse, kun ollaan kerätty tuon lasin ympäri, sun tuolla takana teho, apot 10 000 wattia, riittävän kirkka ja maan alla. Mitä nostetaan sitä vähän ylöspäin johonkin tuohon, se 10 000 wattia muuten kirkas. Se siihen, saadaan vähän varjoa. Ja itse asiassa se ei tarvitse olla siellä aikaisemmin, pisetään sen ollaks vielä tuolla, ennen kuin se lasi tuli. Ja annetaan sille muutama frame aikaa käynnistyä. Pikkasen kirkas toi valo mutta kannattaa aina välillä rendata ja myös muistaa tallettaa, vaikka harvemmin mitä enää kaatuu, mutta kyllä se joskus. Rendaus vaan kestää, se, se on se ongelma. Hauskan näköinen härpäke. Lisätään sinne tuommoinen iso ilmakuutio. Se ei ole kuutio vaan suorakulmainen särmiö, mikä väritetään sitten sillä lailla, että sillä ei ole pinnassa väriä, eli pinnasta otetaan disconnect, mutta tilavuuteen laitetaan sironta, eli scatteri. Pistetään se siromaa valkoista, tiheyttä täytyy pienentää, sitä täytyy olla aika pieni, 0.0 jotain vielä. Muuten tulee liian sumusta, mutta näyttää kato hienolta toi valokin, kun siellä on sumua aamukaste siellä soi. No, tuohon täytyy arpoa taas joku sopiva luku, se ei ole tällä hetkellä. on päätavoitteena, niin vähän anisotrooppisuutta siihen. Ja rendataan välillä, se kestää, mutta kestäkööt. Aika kirkas toi on toi valo, kyllä sitä ehkä voisi pienentää. Tuosta spottipuolikkaaksi, viideksi tonniksi vaan. Mutta on vielä sellainen ongelma, että toi maa on nyt pelkästään toi ilmakuva. Ja, ja kyllä siihen voisi laittaa jotain muutakin kuin pelkkää ilmakuvaa. Mutta tää onkin on taas yllättävän helppo. Valitaan tuolta ylhäältä. Ylhäältä taas shader editori. Ja kuten näkyy, niin tässä on se kuva. Kopioidaan toi cropped kuva PNG vasemmanpuoleinen ruskea, tosta shiftelle. Valitaan siihen se toinen kuva, se ilmakuva, cropped kartta. Ja sitten miksataan nämä yhteen. Nyt kävi tässä virhe, eli nyt siinä ei saakaan olla tuo floatti. Eli täällä tulee mustavalkoista kuvaa, mutta äkkiäkö sä keksit, että millä se muutetaan sillä, että ei tuu mustavalkoista. Ja täällä on tämä faktori samaten, niin se faktorihan tuli tonne, noin mä pystyn nyt editoimaan tätä lennosta, mutta kuten näkyy, kuva on mustavalkoinen, mutta ei se, ei se haittaa tällä hetkellä. Se on nyt täysin tota karttaa, pistetään sitä iillä sinne ja en tiedä miksei se näkynyt noin pisteet tuolla alareunassa, mutta ei se nyt niin tarkkaa, kun se tuntui toimivan kuitenkin. Koska pistetään tonne ykkönen, niin toihan ihan vaihtuu, mutta mustavalkoisena. Ja taas iillä, iillä painetaan se sinne ja Muutama kerta vaihdetaan nyt vähän näitä, niin se tulee vähän kivemman, näköinen, koska pipoidaan. Tämä ei ole tarkoitus olla taidetta eikä tiedettä, vaan pieni harjoitus, että mitä kaikkea voi tehdä. Tässä se alkaa olemaan. Tee itse parempi.